Muistan elävästi sen päivän. Oli syyskuu vuonna 1944. Isä nousi ylös jokitörmää. Sillä oli päällään ristirantoinen pusero ja pussihousut. Päässä lippalakki, ei sotilaspukua tai suojeluskuntapukua, kuten oli tavallista. Hän näytti niin vakavalta, nosti katseensa ja huomasi minut. Seisoin siinä pihalla yksin. Hän pysähtyi ja sanoi, nyt se on Elsa lähettävä. Tulee sotakittilään. Hukuli-blogin uusi podcast-sarja Kuminaa ja lillukoita, palttua ja pannukakkua kertoo 9-vuotiaan Elsa-tytön evakkovuodesta. Ensimmäinen jakso, Lähtö, on kuultavissa sunnuntaina 1. joulukuuta 2024. Tervetuloa mukaan! Hukuli Blog Spotifyssa.